Terve! Metsään on tullut jo syys, joten mä ajattelinkin, että nyt on hyvä aika tsekata, mitä blogissa on tapahtumassa syksyn ja loppuvuodenkin aikana. Digilluusiosarjahan onkin jo palannut kesälomalta ja aiheita on itse asiassa takataskussa lähestyneen vuoden loppuun saakka. Digilluusiosarjaa julkaistaan kuukausittain. No sitten mitä muuta on luvassa, ainakin muutama Culture Vulture-merkintä. Keravasarja jatkunee ja sen sellaista on ainakin suunnitteilla. Muutaman päivän päästä järjestetään jälleen Kerkon virallisen kesäbiisin valintagaala. Ja paljon muutakin kaikenlaista hauskaa tässä luvassa. Toivottavasti hauskaa on tässä luvassa lähikuukausina. Siinä tosiaan ainakin muutamia suunnitelmia Space Kerkon varalle tässä syksyn ja talven aikana. Tietysti jätetään tilaa myös mielikuvitukselle ja hetken mielijohteelle. Mutta näihin kuviin, näihin tunnelmiin toivotan kaikille nautinnollisia lukuhetkiä ja hyvää syksyä ja pysytään ajan tasalla.